No niin, Ville Peltonen. Oman 7 Winter Classic on nyt takana ja... Se oli tiukka ottelu. Se oli... Meinas mennä teille tiukille. Teillä oli hyvä alku siinä. Kerro vähän, mitä sitten tapahtui. No mä luulen, että meidän joukkue ei ollut ihan parhaalla jaloilla vielä tossa alussa. Me lämmettiin vähän hitaammin tohon peliin, mutta sit viikas erät me näytettiin, että kuka tää niinku hoitaa tää homman kotiin. Miten sä vähän taas sikailit tuolla pitkin matsia, ajelit Lemiuun siinä keskialueella aika törkeästi ja muutenkin oli aika kahva peli sulta taas. Mitä sä kommentoit, onko sun jalka painaa nykyään vai miten se on noin hidasta? Mä en tiedä mistä tää haastattelija ottaa taas nää kommenttiinsa, mutta kyllä mun mielestä pelasi ihan hyvä peli ja kolme maaliinkin pääsi siinä sivaltaan. On harvinaista herkkuun, mutta tänään onneksi se oli hyvä päivä. Mitä ketjukaverit, sulla oli siinä kovat sukkiin ja mitä näitä oli? Sukki oli oma itsensä ja Aasonin veljekset piti taas sitten homma. Meillä oli ehkä vähän hitaampi jalka kuin kaverilla, mutta me mun mielestä massaa sitten taas hoidettiin, korvattiin siitä nopeutta. Joo. Miten vertaat tuohon omaan joukkueeseen, millainen ketju tää oli verrattuna siihen tämän vuoden IFK:hon, että... Kyllä täytyy sanoa, että valmennus oli parempi. Joo, kerro vähän tuosta teidän pelitaktiikasta teille. Te lähditte aika kovaa sinne, mutta sitten mikä se oli teidän filosofia tänään? Meillä ei oikeastaan ollut filosofiaa tänään ollenkaan. Mä luulen, että se oli se meidän jyväne, mikä kylvettiin. Joo, lopputuloshan oli siis 14-11. Kuvastaako sun mielestä ottelun tapahtumia? Aika lailla joo. Maalivahdit oli aika huonoja. Kyllä me annettiin kaverille vähän liikaa kuitenkin siimaa. Vähän liikaa. Ensi pelissä pistää paremmaksi. Toivottavasti näytet tulee enemmän näitä talviklassikkoja, että harvinaista herkkuu on ollut tähän asti. Joo, kiitos. Panna yläkertaan. Kiitoksia.